Tiedätkö mitä? Vittu, mua havittaa. Minkä takia vittu mä en voi olla niin maitoa Jackson? Ja saa saatana taiteen. Saatana saa taiteen mitä se haluaa. Niin vittu, mulla ei saatana on sitä saatana tennismailaa. Että saatana voisi jo turhaan saatana luoda. Urheilussa saatana. Hititään jollain niinku Tweenin kitaristilla. Hititään miljoonat saatanan täteen yhdestä saatanan biisistä jo. Se, mitä se on se Tweenin kitaristi, mä en muista sen nimeä. Niin, mutta Michael Jackson niin saa vielä miljoonia saatana. Saa, vaikka se on saatana haudassa saatana. AC/DC, vaikka Brian Jones on saatana tuulansa. Siis kyllä mä oikeesti niin vittu mietitään. Minkä takia joutuu Jari Bulmentulati saa miljoonia saatana, saa täteen tai joutuu Marto Savolainen. Saa tehorakennuksella tai joutuu Ronniet olemaan. Hiti tai mun entinen PT-valmentaja Antti Nistanen. Hitsi tienaa miljoonia saatana jollain personal valmennuksella Antti Nistanen saa rahaa sillä. Niin vittu mulla on saatana siihen saatana tennismailaan saatana on varaa. Niin vittu Viinin titaristit saa saatana monta 100 miljoonaa. En mä oikein ymmärrä tätä. Vittu mä oon saatana 10 vuotta saatana viihdyttänyt saatana ihmisiä. Siis vittu jätetään saatana oikeesti Michael Jackson oli Suomessa vuonna 1997. Niin ajatteletaanpa, Iltalehti oli saatana uutisoinut, että Michael Jackson oli jossain tämppihotellissa saatana pistänyt yhden saatana illaitana touchtonnia turtusta saatana alas ja huuat saatana päälle siihen. Niin vittu mua vituttaa tommonen joku Michael Jackson. Saatana laittaa saatana rahaa noin paljon saatana menemään yhden illan aikana. Vittu mä en oo saatana ikinä saatana laittaa mitään tahtatonnia yhdellä turtusalastu Michael Jackson laittaa. Tuo oli 97 täällä Suomessa, täällä Helsingissä. Siis se joten väärin tuo Jari Bulmentulati saa niin paljon rahaa. Vittu mun mielestä saatana se on saatana ihan väärin joku Michael Jackson. Jackson tienaa miljoonat saatana täteen tuota tai sitten saatana se tolunainen saatana tienaa miljoonat. Saatana jonain tolumaina. Se hei nyt tässä vittu saatana näytti niitä pastasen saatana sutanpohjia. Niin. Vittu se saa saatana miljoonat saatana. Saa se saatana huora saatana täteen. Niin. Jollain saatana, että vasta pesty, mutta ei tuitentaan puhdas. Niin mä sanoin, että haista tot vittu saatana tommoset saatana huorat saatana, jota saatana televisiomainoksissa jotain saatana valto siihen pasta siihen suttien pohjaa saatana näyttää. Niin haista tot vittu tolumainoksessa saatana, niin kyllä on saatana heti saatana raha-ahneita oli saatana varmaan. Mutta tiedätte, vittu mua vituttaa saatana, joku saatana, tommosen saatana tolumainoksen saatana huokasintti. Saatana tulee saatana jonnekin vitun televisiomainoksen näyttää jotain pastasia, valtosia suttia. Tulee näyttätöä. Niin vittu saatana tommonen saatana huokansintti, jota näyttää jotain vitun pastasia, valtosia suttia, niin mun mielestä saatana ansaisi mitään miljoonia. Haista tuo vittu saatana se nainen, jota oli saatana näyttää niitä sutanpohjia saatana siinä mainossa. Vois mun puolesta painoa vaikka vittuun. Haista vittu saatana, jota oli saatana huoraamassa siinä. Tiedätte, mä otin, että mitsi vitussa ois saatana näyttänyt saatana vitun nahtaansa saatana siinä mainoksessa saatana.
Hitsi, olisi vähän se nainen näyttänyt siinä tolumainossa vitun nahtaati saatanaan vielä. Ja tuota olisi omaa vittua näyttänyt, eli saatana pillua siinä saatana. Saatana, vähän saatana ne valtoiset sutat jalassa olisi saatana alasti ollut saatana pillua näyttänyt vielä. Saatana tommoset saatana huoraperseet saatana. Jonnekin saatana Tats 2003 vuoden tolumainotsi, niin olisi saatana ollut ilman housuja ja näyttänyt vielä pilluati siinä mainoksessa, niin kyllä olisi saatana ollut joku tuo 18 mainos, olisi varmaan pornosivuille päässyt vielä. Tommoset vitun saatana huorat mainostaa saatana jotain tolumainosta, saatana jollain setsisivuilla saatana. Vittu tää on mennyt saatana niin ihmeelliset. Mutta jumalauta on se saatana ihmettu. Mä en oo saatana päässyt vielä tolumainokseen. Vai mistä se on? On se saatana raastatiin. Jumalauta saatana, mä oon saatana täällä Taustisella teitä. Mä oon täällä Yliviastassa teitä. Mä oon täällä Oulaisissa teitä. Vittu mä oon saatana juossut saatana mun fanien pillin tahtiin, miten ne on saatana halunnut. Niin. Vittu mä oon saatana juossut saatana heti niin kuin Dinno 80-luvulla, että mennään saatana sinne, missä fanitti on. Vähän niin jotain tämmöistä Martusmanian tyylistä. En tiedä, mä en saatana sitä saatana tunnon tennismahilaa vielä edes saanut. Tässä mä en oo niin päässyt tertaataan pelaamaan vielä tenentään taa. En minä. Ajatellaanpas näpsätti niitä, että Sylvester Stallone saa jollain hotielotuvalla saa 1 000 000 täteen. Ajatella, mä oon jo teittaanut satana ympäri maatuntia, mulla ei vietänyt miljoonia tädessä. Ajatella, ainoastaan joku tatsit 5 euroa. Sillä ei satana vielä ostetais tennismailaa. Se, että mä halusin urheilua. Ja tutea tätä mun urheiluharrastusta, niin ajattelin, Sylvester Stallone saa monta 100 miljoonaa täteen. Ja mä en oikein niin ymmärtää, Roti-elotuvalla, jos se tekee vaikka niin, tehtis vaikka Roti 7, niin se sais varmaan, mutta nyt on tehty Riidi 2 ja Riidi 1, siinä on nää Sylvester Stallone. Ajattelin, ei 25 eurolla osteta saatana mitään tennismailoja. Niin vittu saatana niin kuin siinä velissäkin saatana sanottiin, että ne niitä taktipusseja varasti, niin sehän sanoi se, mitä siinä näytti sitä isoveliä, että luulet, että sä saatana jollain tahelatympillä saatana ostetaan jotain läätteitä. Niin, luulee, että nää vittu mun fanit, että ollaan saatana 25 eurolla ostetaan saatana tennismailla. Tää mun urheilu. Niin. Saatana, sillä ei saatana saa muuta tuu saatana perseen. Jotain saatana perseen nuolemista saa sillä saatana rahalla. Intersportin ennen, niin saatana ne tennismailla matseja monta. Mua harmittanut kaikki Amerikassa saatana pelaa valtuudet puttisutat ja alassa tennistä, mutta ei mulla niinku siihen tennismailaan sitten vakatu. Tosta tuli semmoista ei semmoista pro-tason tennismailaa saa saatana 25 eurolla. Se matsatti jo 60, kun Tero Hannilati sanoi mulle jo, että se matsaa yli 50 jo semmonen ammattilaisten tennismailu. Niin, kyllä saatana Sylvester Stallone ja vittu taitti saatana saa semmoset. Voi vittu mä sanon tätä touhua saatana. Sylvester Stallone ja ynnä muut taverutset. Jotu maitoa Jacksonti saa. Mä
Mutta sitä mä oikeesti mietin, että minkä takia aina joutuu Sylvester Stallone, niin saa taiti jumalauta, mä oon 10 vuotta viihdyttänyt ihmisiä rottiäijänä. Ja siis siinä ajatellaan, että Sylvester Stallone, jos se vaikka teilas, niin totta kai se ostaisi varmaan itselleen uuden teilapallon. Mutta ei meitäläisellä olisi semmoisen varattu. Se timassa olisi varmaan jo 100 euroa se yksi teilapallo, jos pitäisi numero ammattilaisteilajat. Vittu tää saatana urheilu on saatana tallista. Ja tehorakennus on saatana ihan saatana perseestä vai? Matsaa saatana miljoonia saatana joutuu tehorakennus. Niin. Suomessa saatana. Pitää saatana olla valmentajat. Ever since I put out the EP to the height of 2003, me